Tervehdys rakkaat lapsukaiset. Tänään mä selvitän yhden ihmiskunnan suurimmista mysteereistä, eli onko maidossa morfiinia. Ai mitä? Sä et oo ees ikinä harkinnut, että maidossa voisi olla morfiinia. No, meikä poikahan oli yksi päivä Discordissa istuskelemassa voisessa, ja niin kuin Discordissa usein tapahtuu, niin joku kommunisti tuli selittää mulle, että lehmille annetaan niin paljon morfiinia, että sitä on juustossakin. Ja se tietysti kuulosti meikäläisen päähän tosi mielenkiintoiselta idealta. Siis jos lehmälle annettaisi morfiinia, niin päätyisikö se ees maitoon asti? Ja miksi väki antaisi lehmälle morfiinia? Ja lypsäisikö ees tämmönen lehmä, jos sille annettaisiin morfiinia? No me itseään rupes sitten tutkimaan asiaa, ja selvisi kuin selvisikin, että joskus vuonna 1981 on lehmän ja ihmisen maidosta löydetty nanogrammoja morfiinia. Eli siis ihan vitun vähän, noin 200-500 nanogrammaa per litra, kun taas semmonen yleinen annos morfiinia, joka on turvallinen pienelle vauvalle, mutta joka tekisi jotain, on noin 10 000 nanogrammaa per kilo kehon painoa. Toi on siis vähän niin kuin se, että omenoiden siemenissä on syaniidia. Mutta sitä on vaan niin vähän, että sun pitäisi pureskella joku 200 omenan siementä ennen kuin sä kuolet siihen. Se, miten sitä morfiinia on päätynyt tonne maitoon, jäi meikäläiselle mysteeriksi. Mutta mä en kanssa pystynyt lukemaan tota koko tutkimusta, niin se jää myös teille ikuiseksi mysteeriksi. No, jos sitä morfiinia ei kauheasti siihen maitoon kerännyt, niin entä sitten imettäisikö ne lehmät ollenkaan, jos niille annetaan jatkuvasti morfiinia? Mä en valitettavasti löytänyt dataa lehmien maidon tuotannosta, jos niille antaa morfiinia, mutta ihmisistä mä löysin tutkimuksen. Morfiini on ilmeisesti helvetin hyvä kipulääke imettäville äidille, sillä verrattuna muihin kipulääkkeisiin siitä tosi pieni osa päätyy maitoon. Tosin huomattavasti vähemmän haitallisia vaihtoehtoja on olemassa. Että ottaisitko itse mieluummin morfiinia vai ibumaksia? Itse sanoisin, että riippuu siitä kuinka paljon sattuu, mutta kuitenkin. Toisin kuin mä olisin olettanut, niin tän perusteella tosi pieni määrä siitä morfiinista, mitä naiselle on annettu päätyy maitoon, jonka takia sitä onkin pystytty käyttämään kipulääkkeenä synnytykseen ja imetyksen aikana. Eli jos joku antaisikin lehmille morfiinia, niin todennäköisesti siitä niin pieni osa päätyisi maitoon, että sä et saa siitä mitään kiksejä, eikä se todennäköisesti suuresti vaikuttaisi sun elämääsi. Tosin lehmillä on kyllä tosi erilainen ruoansulatus kuin ihmisillä, että se on vähän vaikea sanoa, mutta kuvittelisin, että kun ne 4 vatsaa sulattaa sitä safkaa, niin ne sulaa vielä kovasti paremmin. Sitten mä olisin kuvitellut, että jos lehmille antaa morfiinia, niin ne ei välttisi edes tuota maitoa enää. Valitettavasti tästäkään ei löytynyt mitään dataa, mutta ainakin ihmisäideillä morfiini ei vaikuttanut imetykseen. Tän perusteella mä päättelisin, että maidon tuottajat ei anna lehmille jatkuvasti suurta määrää morfiinia, sillä se olisi kallista, eikä siitä olisi käytännössä mitään hyötyä. Sillä kipu on oikeasti ihan hyödyllinen asia, vaikka se ikävältä tuntuisikin. Se on vaan hyvä asia, jos se lehmä tiedostaa, että siltä on esimerkiksi jalka paskana, niin se näyttää sen ulospäin ja asialle voidaan tehdä jotain, eikä se pasko sitä jalkaa yhtään enempää vaan kävelemällä sen päällä. Mutta, koska asiasta ei voida koskaan olla liian varmoja, niin mä kysyn alan ekspertiltä, eli mun kaverilta, jolla on lehmiä. No niin, haloo, sulla on lehmiä. Kyllä. Kyllä, mitä mieltä sä oot lehmistä? Ne tuottaa hyvää juotavaa, eli maitoa, mutta ne on myös kyllä aika persistä, jos niitä täytyy katsoa joka päivä. Annatteko te lehmille morfiinia? Ei. Uskotko, että muilla maatiloilla annetaan lehmille morfiinia? Mä sanoisin, että varmastikin Kuusamossa annetaan, siellä on kaikki aika tyhmiä. Imisitkö opin kullia kontentin vuoksi? Katsotaan syssymmälle.